Hyvää iltapäivää vaan kaikille. Mä puhun tässä ekana tästä vähän yleisesti tästä sähkön riittävyydestä ja kantaverkkotasolla. Ja mun nimi oli tuossa Arto Pahki ja tuun tuolta Fingridistä ja on tuossa kantaverkkokeskuksessa valvomapäällikkönä ollut alalla jo 1990-luvulta, että aika paljon tässä on jo asioita viety eteenpäin. Ja tämä sähköpullakin asia on ollut meillä agendalla jo monta vuotta ja ollaan harjoiteltukin sitä, mutta katsotaan tuo sähkön riittävyys ekaksi ja kyselkää vaan, jos tulee jotain kysymyksiä mieleen, niin mä yritän vastailla niihin ja varmaan tuo älykkäämmät kaverit, jotka tulee tuossa mun jälkeen sitten, niin voivat täydentää. Varmaan tämä slaidi tuli nyt näkyviin. Kyllä mä näkyy oikein hyvin. Joo. Eli vieläkin pidetään sähköpulaa epätodennäköisenä, vaikka se on kyllä mahdollista. Ja niin kuin tuossa olette varmaan tänään ja eilen lukeneet tai sä kuulet tuosta Olkiluoto kolmosesta, niin epävarmuus vaan jatkuu sen laitoksen osalta ja tuleeko se sitten tuossa käyttöön talven niin tiukimpana paikkoina, niin se jää nyt nähtäväksi, että lupautuneet ne on sillä tavalla, että tuossa varmaan joulukuun puoliväliin tienoilla, niin voisi olla, että koekäytöt jatkuisi, mutta silleen, että ne tulisi kaupallisen käyttöön, niin menee niinkin pitkälle kuin tammikuun loppuun. Ja tämä ei ole hyvä juttu kaiken kaikkiaan tämän sähköriittävyyden kannalta, mutta ei se kyllä vielä meitä tästä vielä pistä sillä tavalla ihan paniikki. Että tässä on muitakin juttuja, mitkä me ollaan tuossa katsottu, että millä me vielä tämä taklataan tämä homma ja palataan siihen kohtaan. Yleensäkin tämä koko homma johtuu tästä sodasta, joka Venäjä on käynnistänyt tuolla ja aiheuttanut tällä sitten tämmöistä muutosta tuolla energiamarkkinoilla ja tuo kaasun saatavuus tuolla Eurooppa-tasolla on ollut todella heikkoa sinänsä, mutta nyt se oikeasti tällä hetkellä näyttää siltä, että no kaasuvarasto onkin saatu siellä täytetty ja ensi talvi sinänsä Eurooppa-tasolla kaasuosalta niin pitäisi olla turvattuna. Mutta on siellä paljon muita tämmöisiä epämääräisyyksiä, mitkä aiheuttaa sitten eri maissa vähän pohdintaa, esimerkkinä Ranskan tuo ydinvoiman käytettävyys, että mitenkä siinä sitten käy Ranskan osalta, että riittääkö sähkö heillä. Ja todellakin tämä kaasusaatavuudella on Suomenkin osalta niin parantunut tuo tilanne sinänsä, että siinä on niitä LNG-terminaalia tehty tuonne ja vielä valmistuu tuohon Inkooseen tuossa joulukuun alussa ja näyttäisi ihan hyvältä sillä, että saadaan sinne toimintaa. Se, että kuinka sitä jaellaan ja sitten kuinka se on käytettävissä siitä kohteessa, niin se onkin sitten eri jupakka, joka toimijat itse yrittävät ratkaista tuossa vielä piakkoin. Mutta todellakin tämä Olkiluoto kolmonen on tuossa kriittinen ja sen polku ja se on lykkääntynyt ja nyt on viimeisimmät tiedot todellakin tullut eilen tuosta, että millä tavalla toi jatkuu toi koekäyttö ja sitten mitenkään ehkä se tulee sinne vasta joulukuun lopulla, eikö tammikuun lopulla, niin ajamaan sitten kaupallista tehoa. Todella tärkeää on myös nämä Ruotsin ja Viron rajasiirtojen käytettävyydet ja tällähän vaan nyt näyttää siltä, että ne on hyvässä kunnossa. Sikäli mikäli tänään kyllä tuossa valitettavasti, niin oli taas Viron yhteyksistä vähän ongelmia. Tuo Estlink 1 tippui pois tuosta ja pitää nyt selvitellä, että mikä siellä oli Viron päässä vikana, että se tippuu, mutta muuten nämä Ruotsin yhteydet pohjoisesta on katsottu, että ne on kunnossa ja myös tämä Lennoskanen 1 ja 2 on hyvin käytettävissä tällä haavaa. Muiden sähköntuotantolaitosten käytettävyys, sikäli mikäli on todella tärkeää, että ne on käytettävissä tässä pakkastilanteessa sitten ja kun kulutus tuossa vähän kasvaa vielä, niin on hyvä, että ne käy siellä ja kukkuu ja niiden polttoaineen tilanne tällä haavaa näyttäisi olevan turvattu tänä talvena. Se, että mikä sitten seuraava talvetilanne on, niin jää vielä arvotuksessa, että sitä nyt tässä vähän tutkitaan kanssa, että ettei todellakin se seuraava talvikin selvittäisi sitten hyvin tuosta ilman, että sähköä tarvitsisi katkoa. Pohjoismaiset vesivarannot, niissäkin oli tuossa meillä peikkoja ilmassa vielä kuukausi kaksi sitten, että tuossa Etelä-Norjassa oli tosi huono tilanne, oltiin ihan minimillä. Ne vesivarasto oli tosi alhaalla, mutta kyllä ne on vaan nyt saaneet ne pikkuhiljaa täytettyä. Siellä on satanut aika mukavasti, niin ollaan keskimääräisellä tasolla ja tällä haavaa näyttää siltä, että se sähkö, mitä tarvitaan sitten tiukassa tilanteessa, sen tullaan saamaan myös sieltä näistä vesivarannoista. Ainakin pohjois,
pohjoistotta niin Ruotsin osalta niin yhteyksien kautta tullaan sähköä saamaan. Nämä pitkät pakkasjaksot, jotka on yksi kolmesta näistä jutuista, niin todellakin jos 15 astetta Etelä-Suomessa alkaa olla viikkotolkulla, niin pakkasta, niin se aiheuttaa meille ongelmia tuossa, että mennään varmaan sinne huippuun, ja mitä enemmän siitä miinus 15 niin kiristyy pakkanen, niin jokainen aste niin miinusmerkistä on 150 megaa lisää kulutusta. Ja jos tämä pakkasjakso sattuu samaan aikaan sitten Etelä-Ruotsin kanssa, niin tulee kriittiset oltavat meille. Mutta meillä on kyllä tässä nyt sitten palettiin saatu uusi tämmöinen juttu, eli tämä on vapaaehtoiset kulutusjoustot. Eli tuolla on todellakin kontaktoitu nyt erinäisiä tahoja, myös teollisuutta. Ja siellä todellakin niin ollaan käyty keskustelua, että kuinka tuolta tiukassa tilanteessa sitten pystyttäisiin semmoinen viesti lähettämään heille, että he pystyisivät ihan vapaaehtoisesti niin pistämään sitä kulutusta alemmaksi ja sillä säätyttäisiin sitten tämmöisiltä katkoilta. Ja tässä nyt täyttää hyvä hypetys oleva, että puhutaan peräti 500-1000 megasta, jos ei enemmänkin ole tulossa tähän grouppiin mukaan. Ja on otettu sitten tietynlainen tiedottamisjärjestely tähänkin mukaan, niin saadaan tieto liikkumaan oikea-aikaisesti kohteeseen ja saadaan sitten tuo kulutusjoustot käyttää. Et siltä osin tuo näyttää tilanne ihan hyvältä. Jos katsoo nyt tätä kokonaisuutta, niin me katsotaan, että 14 400 olisi tuo kulutusennuste meidän mukaan. Tähän annettiin jo 30. tämä ennuste, ja tätä tiputettiin silloin alkuvuoden tai kesän ennusteesta, niin meillä oli 15 100 silloin, niin tiputettiin 5%, koska nähtiin jo tuossa vaiheessa sitten, että ollaan seurattu tilannetta, niin noin 7%. 10% kuukausittain on ollut alempi tuo kulutus kuin edellisvuoteen verrattuna sama kuukausi. Ja sen takia tiputettiin tuo 5%, kun tuo on myös EU:sta annettu tuommoinen suositus, että 5-10% pitäisi saada tiputettuun kulutusta. Eli 14 400 on tämä meidän ennuste tuohon tilanteeseen ja varmasti tulee olemaan aika lähellä tuo. Ja meidän oma tuotanto olisi tuo 12 900. Joo, lasketaan 6% tuulivoimaa, koska jos on pakkasjakso kyseessä, niin tuulta ei niin hirveästi siellä ole tulossa. Tämä on fakta. Siinä on laskettu myös Meripori 560 on yksi hyvä uutinen, eli he ovat tulleet sinne ihan markkinaehtoisesti ajamaan. Ovat saaneet polttoaineet ja muutakin järjestelmät kuntoon, että toimii tällä hetkellä. Ehkä pieniä ongelmia, ehkä kivihiiden laadussa, mutta muuten käy ja kukkuu laitos hyvästi siellä. Tämä oli hyvä uutinen sähköjärjestelmän kannalta tulevaan talveen. 33, niin kuin tuossa kerroin, niin sen kanssa vähän nyt kipuillaan tuossa ja katsotaan, että jospa ne sieltä tulisi ajamaan sitä jotakin tehoa edes tuohon tiukempaan tilanteeseen. Sinänsä varmaan niin heillä alkaa se koekäyttöjakso olemaan siinä tilanteessa, että ne tulisi ajamaan täysillä sitten, kun ne tulee sieltä ja pitkäjaksoisesti kylläkin. Mutta katsotaan, miten ne saa kuntoon ne syöttövesipumput, niin sieltä varmaan sitten tiedetään paremmin, että miten se jatkuu tuo käyttöönotto. Mutta kaiken kaikkiaan 12 900 olisi tuo kulutus, tai tuo tuotantomäärä yhteensä, mitä Suomessa löytyy, ja jos sitä tuon 1600 otetaan pois, niin sitä me ollaankin jo 11 300 saassa, ja silloin me jouduttaisiin siirtämään todellakin yli 3 000 tehoa rajasiirroilla, mutta jos tämä olkiluotto todellakin ajaa sieltä, niin on arvioitu, että 1 500 olisi tuo siirtomäärä, mikä pitäisi ulkomailta saada. Ja tuolta pohjoista me saadaan, jos olkiluotto 3 ajaa, niin täysillä niin 1 200, jos ei aja täysillä, eli ajaa vajaa teho, niin se siirtomahdollisuus sieltä on 1 500 mikä, eli se kasvaa sikäli, mikäli se Olkiluoto siellä ei ole ajossa, niin tämä ajaa pienemmällä teholla, niin saadaan pikkasen enemmän tuolta pohjoista siirtymään Suomeen sähköön. Lisäksi tietysti tuolta Etelä-Ruotsista on siirtotiet olemassa, mutta se, että saadaanko sieltä sähköä, niin jää sitten nähtäväksi sen hetkiseen tilanteeseen, että onko sama oikeasti myös Etelä-Ruotsissa sähköstä pulaa, niin voi olla, että sitä ei sieltä sitten saada. Mutta Virostakin päin meillä on mahdollisuus 1 000 megaa saada, että onko se sitten saatavissa siellä, että millä tavalla Virossa on tilanne sillä hetkellä, onko samaan aikaan pakkasia ja sikäli mitä he on omavaraisia kylläkin, että jos sieltä vielä sitten Viro saisi
siirretty jostain muualta päin sähköä, niin sitten me saataisiin sit varmaan sitä sähköä tuolta Virostakin päin Suomeen. Eli kaiken kaikkiaan niin vielä näyttää siltä, että kyllä meillä siirtotiet riittää ja todennäköisesti oma tuotanto, jos toimii hyvin, niin ei ole mitään ongelmaa. Todellakin tuossa niin kun katsoo tätä, että miten tämä on edennyt, niin tämä sähkön kulutus on laskenut hyvästi tuossa alaspäin, kun tästä asiasta on puhuttu. Toisaalta niin sähkön hinta on ollut kyllä niin järjestettävän korkealla, että porukka on ruvennut oikeasti miettimään, että kannattaako sitä missä vaiheessa sitten sähköä kuluttaa. Tämä on ohjannut sitä, että myös sitten oikea-aikaisesti kulutetaan siellä, että se helpottaa meitä sitten täällä kantaverkon osalta niin tämä tehotasapainon hallintaan. Ja tämä vapaaehtoiset sähköjärjestelmät, niin nämä kulutuksen tiputtaminen siellä tai sitten jollain muulla tavalla tukea sitä järjestelmää, niin on todellakin hyvässä hypetyksessä ja etenee koko ajan tämä keskustelu tuolla teollisuuden kanssa. Kolme skenaario on tässä, eli jos meillä on kotimainen tuotanto, todellakin toimii luotettavasti, meillä on sähköä saadaan Ruotsista tai Virosta, ja sitten talvi on lauhja tuulinen, niin meillä ei ole mitään ongelmaa. Kaikki menee ihan niin kuin pitääkin, että voidaan ihan kuluttaa sitä sähköä normaalisti. Jos näistä yksi ei toteudu, niin me varmaan sitten tällä energiansäästöllä pystytään välttämään tämä aika pitkälti tämä ongelma. Ja jos näistä kaksi ei toteudu, niin sitten me ollaan ongelmissa. Eli meidän pitää sitä käyttöä ajoittaa oikealla tavalla ja todellakin ottaa säästöliekille tuo homma ja ottaa ne kulutusjoustot käyttöön. Niin silloin voidaan vielä pärjätä, ettei tule näitä sähkökatkoja, mutta todennäköisyys meillä on vähän limittiä aina siinä, että säästetäänkö sitten tästä tilanteesta ilman katkoja. No miten tämä etenee? Tästä varmaan sitten kuullaan Heikin ja Mikon jutuissa vähän enemmän sitä paikallista, miten se tehdään, mutta meidän osalta, kantaverkko osalta, niin kantaverkkokeskus, niin todellakin, josta on lyhyesti tulee, tai pitkällä jänteellä tulee tämä tilanne meille tietoa, niin valmiuden nostoa tehdään sitten siinä tilanteessa, kun nähdään, että rupeaa tämä kiristynyt tehotilanne olemaan tuolla, niin tämä on useita päiviä kestävä juttu, että me nähdään se ja me nostetaan valmiutta, eli silloin otetaan resursseja lisää tuonne meidän valvomoon, plus sitten viestintään ja sitten myös ehkä johtokeskustakin jo vaivataan. Ja tämä viestitään tässä vaiheessa jo ministeriöitä ja näitä verkonhaltijoita ja jakeluverkonhaltijoita ja myöskin sitten muutamia tärkeitä valvomoita tuolla Suomen maassa, että hekin nostaa valmiutta ja rupeaa toimimaan sitten tilanteen mukaisesti. Sitten kun me mennään tuohon sähköpulaan mahdollinen tilanteeseen, niin todellakin edellisvuorokautena 17.30 me saadaan sähkötuottajien tämmöinen ennuste, tai mitä he tulee tuottamaan seuraavana vuorokautena. Ja siinä vaiheessa me verrataan sitten kulutukseen tätä hommaa, ja jos se ei rupea täsmäämään, niin pyydetään näitä tosiaan vastaavia sitten lisätuotantoa järkkäämään sinne, ja jos sitä ei ole, ja sitten me kysytään myös tuolta naapurimaista sitä, että onko sieltä saatavillissa sähköä, miten paljon lisää, ja katsotaan sitten, että jos se oikeasti tuotantoa ei kotimaista saada, eikä tuontia ulkomailta, ja me joudutaan ajamaan sitten näitä omia häiriöreservejä, niin silloin käytännössä niin me julistetaan tuo sähköpulan mahdollinen tilanne päälle sitten. Ja sitten katsotaan tuossa, kun mennään siihen käyttötuntiin, jos se oikeasti me on ajettu, ollaan jouduttu käynnistämään meidän omaa häiriöreserviä, eli varovoimakäyttöön sinne, niin eikä pystytä sitten sitä N-1 enää pitämään päällä, niin silloin käytännössä pistetään tämä sähköpulan riskitiedote menemään. Ja silloin ollaan aika lähellä siinä, että joudutaan siihen irti kytkentään. Ja todellakin, kun meillä kaikki meidän omakin se häiriöreservi on siellä käytössä, tuotanto on käytössä, ja sitten naapurimaista ei saada lisää, niin sitten me joudutaan tähän sähköpulan tilanteeseen, jolloin me ruvetaan pyytämään jakeluverkkoyhtiötä rajoittamaan sitä sähkön kulutusta, eli irti kytkemään sitten 10% sitä omasta kulutuksesta irti, ja mennään sitten järjestyksessä sille eteen, että otetaan sieltä isommasta pienempään, ja noin 200 megan groupeissa me tullaan se tekemään, ja jakeluverkkoyhtiöt sitten katsovat ja kohdistavat sen irti kytkennä siihen omaan jakeluverkkotoimintaan sillä tavalla, että pyritään välttämään näitä kriittistä kulutusta, joka pyritään sitten
jättämään sen ulkopuolelle näiden kytkentöjen. Mutta kierrättää siellä jakeluverkossaan sitä kulutuksen irtikytkentää noin 2 tunnin sykleissä. Jotkut yhtiöt tekee lyhyemmässäkin pätkissä, eli yhden tunnin jaksoissa. Ja kun tätä sähköpulaa mennään eteenpäin, niin tämä voi palautua sitten takaisinpäin, eli voidaan mennä tuonne sähköpulaan mahdollinen takaisin kohtaan, eli sitten ei ole irtikytkentä, mutta on kuitenkin kriittinen tilanne. Me tiedotetaan siitäkin, että tilanne on muuttunut vähän, mutta jos tämä tilanne menee positiivisempaan suuntaan, eli meillä ei enää mitään käskytystä ole tuonne jakeluverkkoyhtiöihin, ja sitten me ollaan vielä lisäksi saatu nämä meidän oma häiriöreservit takaisin normaalikäyttöön, eli ne ei ole käytössä siellä, vaan ne on siitä turvaamasta N-1, eli vakavimpaa vikaa vasten, niin sitten me ilmoitetaan, että sähköpula on päättynyt. Ja tässä on nyt sitä samaa, mitä äsken kerroin jo, eli käytännössä niin me ilmoitetaan jakeluverkkoyhtiölle se irtikytkettävä määrä, ja jos se ei riitä se 10%, niin sitten me otetaan enemmän sitä irtikytkettävää tehoa sieltä. Ja tämä, jos otan tuon vielä takaisin tämän kalvon, niin tämä tilannehan voi vikaantumisen vuoksi hypätä suoraan tuonne sähköpulaan tai sähköpulaan riski on suuri kohta. Eli me ohitetaan nuo 2 ensimmäistä vaihetta ja joudutaan välittömästi irtikytkentämään, niin jos se on vikaantumisesta johtuva tiukan tilanteen aikana niin tapahtunut juttu. Eli sikäli mikäli, niin tämä voi tulla nopeastikin päälle, että ei olekaan tuommoinen, että tulee pitkällä jänteellä. Se on huomioitava tässä. Ja silloin se teho, irtikytkettävä määrä voi olla siinä alkutilanteessa huomattavasti enemmän kuin tuossa tämä 10% on. Tuossa vaan tätä tiedottamista, eli jos me sitä valmiutta nostetaan tuolla kantaverkkoyhtiössä, niin käytännössä niin me laitetaan sinne työ, eli me elinkeinoministeriölle tietoa, laitetaan valtioneuvoston kanslian tilannekuvakeskukseen, energiaviraston huoltovarmuuskeskukseen, jakeluverkkoyhtiölle sitä tietoa tilanteessa. Ja kukin näistä lähtee sitten omalla tavalla tiedottamaan eteenpäin ja nostamaan valmiutta. Työ- ja elinkeinoministeriö tiedottaa kansallisia kuntia vahvasti tässä jo valmiuden nostotilanteessa, koska siinä vaiheessa on syytä ruveta jo säästämään sitä kulutusta kansalaistasolla, ja sillä saadaan tietyllä tavalla hommaa niin ehkä sillä tavalla haltuun, ettei tarvitse lähteä niin irtikytkentöihin, että saadaan sitä kulutusta nätisti pois. Työ- ja elinkeinoministeriö tekee tiedottamisen Motivan kautta, ja heillä on siinä tehty oma suunnitelma tätä varten. Jakeluverkkoyhtiöt varmaan ohjeistavat omaa asiakaskuntaa. Se, että missä vaiheessa he lähtevät tiedottamaan eteenpäin, niin varmaan kuullaan tuossa, mutta oletus on, että siinä vaiheessa, kun on se ensimmäinen vaihe, eli ollaan siinä vaiheessa, kun sähköpuolella mahdollinen tulee ilmoitus heille, niin siinä vaiheessa varmaan tiedotuksia lähtee siihen ensimmäiseen ryhmään, mikä olisi oletettavaa, josta irtikytkennä tullaan tekemään. Lisää tietoa sähköpuolasta löytyy Fingridin sivuilta. Kannattaa käydä katsomassa, se on aika kattava paketti. Lisäksi viestintää tehdään myös Facebookissa ja Twitterissä sitten tässä sähköpulatilanteessa. Ja lisäksi meillä on tämä appi, tuntihintasovellusappi käytös, jossa näkyy myös tuntikohtaiset hinnanvaihtelut, plus sitten siihen tulee siihen sovellukseen myös käyttöön tämmöinen hälytysjärjestelmä, joka ilmoittaa sitten, kun kulutusta pitää oikeasti ruveta säätelee, eli pistää alaspäin. Ja liikennevalot tehdään vielä noille www-sivuille tuossa, eli käytännössä siellä näkyy vihreällä, kun siellä ei ole mitään ongelmaa, keltaisella, kun rupeaa olemaan kiristyvä tilanne, ja sitten punaisella, kun on hälyttävä tilanne. Kiitoksia. Tässä oli tämä mun setti tässä vaiheessa, ja tuossa täydentävät tulee Heikiltä ja Mikolta. Joo, kiitos Arto. Niin, me varmaan halutaan kysyä sinulta joltain, niin mä voisin aloittaa sulta kysymällä sellaisen, että kun sä puhuit, että kun sitä niitä sähköjä aletaan katkomaan ja te niin kuin pyydätte tai käskette jakeluverkkoyhtiöitä sitten toteuttamaan, niin onko siinä jonkunlainen niin kuin alueellinen tasa-arvo vai miten te valitsette niitä jakeluverkkoyhtiöitä, ketä pyydetään vähentämään sitä kulutusta? Joo, tasa-arvoa siinä pyritään
tasapuolisuutta ja jos tilanne on sillä tavalla, että meillä on jossakin alueella Suomessa ongelma, isompi ongelma, että siirrot tulee vastaan, niin silloin käytännössä voidaan kohdistaa alueellisesti suoraan. Eli silloin lähdetään katsoa sitä, kuka on sillä alueella, niin niille kohdistetaan tämä irtikytkentä. Mutta vielä tähän sitten, jos tämä on normaali tilanne, eli koko Suomea koskeva, niin sitten meillä lähdetään siitä, että me ollaan laitettu kaikki nämä 75 jakeluverkkoyhtiöä niin sanotusti jonoon siinä, ja sitten siitä lähdetään ylhäältä alaspäin, ja se aina voi kohdistua ekana näin isompiin, jotka voi hoitaa sitä asiaa aika näppärääkin siinä, ja sitten pikkuhiljaa mennään sinne tilanteen edetessä, jos on monta tuntia kestävää, niin sitten mennään pikkuhiljaa sitä listaa alaspäin, ja jos se sattuu sillä tavalla, että se menee ohi se tilanne sinä päivänä, niin seuraava päivänä, jos on sama tilanne, niin jatketaan siitä listasta, mihinkä päädyttiin, niin jatketaan eteenpäin. No sitten siinä alussa puhuttiin sitä pohjoismaisista siirtoyhteyksistä, niin onko siinä olemassa jonkinlaista koodia, miten nämä pohjoismaiset niin kuin siirtoverkkoyhtiöt tai kantaverkkoyhtiöt niin jakaa sit sitä niukkuutta, vai onko se niin kuin aina niin kuin tilannekohtainen juttu? Meillä on heidän kanssaan niin sopimus olemassa, kuinka sähköpulatilanteessa toimitaan, ja siinä on nyrkkiperiaate, jos näin nopeasti tiivistä, niin on siellä, missä on eniten vajetta, niin se lähtee ekana rajoittamaan. Eli käytännössä, jos me oltaisiin alijäämäisiä enemmän kuin mitään muu maa, eli Ruotsi tai Norja, niin Suomi rajoittaa. Onko täällä muilla läsnäolijoilla jotain hyviä kysymyksiä? Vai olisit tyytyväisiä saamaan ne tietoa? Sitten mä katson, onko täällä Teamsin kautta osallistujilla, niin onko siellä kenellään halua kysyä Artolta jotain? Ja jos on, niin laittakaa sinne keskusteluun. Mä en tässä vaiheessa en näe, että siellä olisi yhtään kysymystä.